theatre. I mean, we should laugh at the theatre. Piti hakee vähän vaihtoehtoja. Vähän pystyy trollaamaan kyllä tuolla kameralla kuitenkin. Vaihtoehtoista kuvaa kulmasta. No niin. Kauhuta action kuvausta. Kyllä. Danten helvetti. Tulee kyllä paskaa video. Ja paskaa musaa vielä sen lisäksi. Kaikki täsmä. Lähti. Kui vanha AH-fakiri. Mitä vittu? Pakko kuvat. Mä oon niin vitun old. Mä oon tajun. Teepä perässä. En osaa. En minäkään. Tää on vittu levy. Vittumaisimman riffin harmonian viimeinen pätkä. No, kokeilla. Puoli tempos. Niin suunnilleen. No eihän se mennä. Like a glove! Tässä tarvitsee olla Sperman Lee Sound Enhancer penaa. Sillä no, lähtö. Yeah. Oli vaikka noppa, kun klikki kuului. Älä viin. Hoppi sitä keikkiä sun pois. Imee tästä hymyä. Savu nousee. Ei vittu, tuo voi olla oikein. Mieti myös se kuin hirveen möylin. Se on, se on vaan alempi harmonia se, mitä siellä on. Nyt kannattaa soittaa oktaavi ylempää tai jotain. Ei todellakaan. Sitten siellä ei ole alhaalla mitään. Paitsi se etenkielinen Pier. No se on hyvä. Oliko se hauska? Tämä on hyvä. Oli se ainakin parempi kuin mitä oli aikas. Otat se Juhamedon, Juhamedon mämmeistä kuvia. Video. Okei. Meilläkin pitäisi heti sun jos soittaa, kun 40 roppasta mämmiä. No niin, vilauttaa vähän mämmiin heti kulke. Mitäs sitten?
mämmiä. Mä en seuraa. Sä oot alettu tehdä jo. Onko tässä vielä noita samoja? Nyt on muutama näitä. Noita mitä äsken me otettiin vielä. Ei oo. Kun ei kuule taustoja, niin vaikeuttaa kyllä nyt vähän liikaa. Pirilasit päähän, niin lähtee basson soittu sun jumaan. Pirilasit lasien päälle. This is how we roll. Mä oon polvesta tää video. Satana! Satana! Kuvaa vaan sun naamaa, että kuuluu semmoista rätinä. Mikähän tuo klikki taas tuolla? Tästä. Tää? Tää vetää niinku tit tit. Nyt sulla on taas siellä joku puoli nootti klikki, niin hyvääpä tietää missä ollaan. Ajataan pistelyyn, täällä on tuo. No niin. On tuolla seuraava, jos seinäkin taas olla tuolla. Ei se nyt niin rumaa oo, kun tää kamera tunnistaa sen naaman tosta kuitenkin. Ei niillä oo mitään täällä. No älä kläppiä vittu laita sinne. Tippuri on vähän huono. Lähdetään Jaakko Salovaarille, tää on varmaan hitti. Lähdetään hyvää vermeä. Joo. Lähdetään jotain akustista settiä, että otetaan tää rumpukoneeksi ja sitten vedetään vaan ilman niin sähkökitaroilla ilman vahvareita. Joko riittäs? Et oo äänestänyt. Niin, joko riittäs tää ajaa haaskalle. Jaa. Saatana. No tää vaan soitin, niin mitä se mulle on. No sehän sä saatana laitoit ristelemään niitä teknobiittejä sieltä. Niin, et voi nähdä tietysti. Niin tuottajana Topias, saatana. Kuumalainen. Meistä lähtee.